Hola. Vamos a practicar como decimos en español koko o kaikki. Katsotaan, miten espanjaksi sanotaan koko ja kaikki. Eli silloin kun sanotaan koko, niin se on todo tai toda. Se on yksikkö, maskuliini tai feminiini. Sitten tulee määräinen artikkeli ja sitten se sana, josta on kyse. Eli todo el día, koko päivä. Toda la noche, koko yö. Koko kirja. Mä luen koko kirjan tänään. Leo todo el libro hoy. Mä syön kaiken jäätelön. Como todo el helado. Okay? Me syömme koko kakun. Comemos toda la tarta. Eiks vaan? Hyvä. Toda, määräinen artikkeli ja se substantiivi. Sitten kun on kaikki, niin se on todos, todas monikossa, määräinen artikkeli ja se substantiivi monikossa. Todos los libros, kaikki kirjat. Todos los días, kaikki päivät. No joo, kaikki päivät, sehän tarkoittaa myös joka päivä, eikö vaan? Kaikki päivät menee sinne, joka päivä menee sinne, todos los días. Kaikki pöydät, todas las mesas. Jep, se ei ole tämän kummempi, mutta muista aina yksikkö, monikko, maskuliini, feminiini ja se määräinen artikkeli on oltava siellä. Jos se ei ole, niin ihan kökköhomma. Venga, adios, gracias.